Kiitos. Seuraavasta kappaleesta voisin sen verran sanoa, että voi olla, että niin kuin tälläkin joukossa voi olla henkilöitä, jotka on ehkä joskus ollut palavasti uskossa ja ehkä ne uskon asiat on joskus jäänyt sitten ehkä vähän syrjemmälle, mutta koskaan ei ole liian myöhäistä tulla Jeesuksen jalkojen juureen ja uudistaa sitä uskoa, mikä meille on annettu Golgatan ristillä, se toivo. Kun ei ole mitään muuta toivoa kuin vain yksin risti. Jumala, tämän kaiken keskellä on. En pimeydessä jaksa valan lyhtynä loistaa. Oi Jumala, on kulkenut kauas pois muihin maisemiin. Nyt tahdon takaisin tulla, ota lapsesi vastaan. Mistä muualta toivoni saisin? Kuinka halki tän yön sunnistaisin, jollet Jeesus kuulis mun kuiskausta. Mistä muualta toivoni saisin, kuinka halki tän yön sunnistaisin, jollet Jeesus kuulis mun kuiskausta. Thank you.
tuohon oikeastaan äskeisen lauluun liittyen, niin 5,5 vuotta sitten, niin olimme aviomieheni kanssa hyvin vaikeassa tai raskaassa tilanteessa ja olimme saaneet jo jonkin aikaa tietää, että meille on tulossa esikoinen ja kävimme sitten rakenneultraisossa, jossa todettiin, että teidän lapsella on hyvin vaikea sydänvika ja silloin mielessä mietin, että miksi juuri meille ja miksi juuri nyt ensimmäisen lapsen kohdalla, kun tässä opetellaan kaikkea muutenkin vasta. Ja tutkimuksia tehtiin ja todettiin, että isot operaatiot pitää tuolle pojalle tehdä ja heti kun hän syntyy, niin hyvin lähipäivinä leikataan. Ja muistan, kuinka kardiologi kysyi sitten, tämä sydänlääkäri kysyi meiltä sitten siinä raskauden puolivälissä, että haluatteko te varmasti pitää tämän lapsen? Ja muistan, kuinka mä katsoin mun miestä silmiin ja sanoin lääkärille, että kyllä me otamme vastaan sen, mitä taivas meille antaa. Ja vaikka olin siinä hetkessä hyvin pelokas ja mietin, että mitähän nyt oikein tässä tulevaisuus tuot mukanaansa, koska lapsella olisi voinut, voisi olla vielä kaikkea muutakin sen sydäviä lisäksi. Ja mä muistan, kuinka mä rukoilin Jumalaa, että ota tämä lapsi pois, jos tällä lapsella ei ole elämää muuta kuin muutama tunti tai päivä, että mä en tule sitä kestämään. Ja näitä ajatuksia, kun pyöritti mielessä, niin oli se, että meillekin on joskus annettu mahdollisuus elämään ja mitä me olemme määrittelemään sitä, kuinka kauan meidän elämä kestää. Koska elämä on kuitenkin kaikki valtian käsissä ja kaikki vasta selviää sitten, kun poika syntyy maailmaan, että mitä se loppupeleissä on, mitkä ne tilanteet on. Ja niin ei meidän pienellä pojalla pitänyt jalat pelata ollenkaan, kun valakroppaan ei olisi mennyt verta. Mutta silloin kun synnytys lähestyi ja kaikki oli vielä auki, täysin tuntematonta, niin mä sanoin Jumalalle, että kun siinä oli semmoisen, sitten olisi pitänyt muuttaa Helsinki odottamaan, että lapsi syntyy ja näin poispäin. Mutta mä sanoin Jumalalle, että Jumala, tuossa on tuo yksi raskausviikko ja sanoin, että siinä on viikonloppu, perjantai, lauantai, sunnuntai, että voisinko mä mitenkään tilata sulta, että sä järjestäisit niin, että se lapsi syntyy tuota viikonloppuna. Heitin vaan sen näin Jumalalle, että voisitko vähän järjestää, että menis kaikki paljon mukavemmin, että ei tarvitsisi sitten murehtia tulevasta, että tulisi kaikki vähän niin kuin yllättäen. Ja kun tuo kyseinen viikonloppu oli koittamassa, niin poika syntyi perjantai-iltana. Ja mä sain kokea sen yhdessä mieheni kanssa, että Jumalalla on kaikki käsissä tässä tilanteessa, koska hän oli kuullut sen huokauksen Jumalan puoleen. Vaikka mä vaan heitin sen, niin se oli huokaus Jumalalle ja hän kuuli sen. Tänään meillä juoksee kotona semmoinen tosiaan 5,5-vuotias poika, jonka sydäntä leikattiin pienenä useampaan kertaan ja reilu vuosi sitten viimeisen kerran ja, tai edelliskerran. Ja saamme pitää perheessämme semmoista ihmettä, Jumalan ihmettä, koska Jumala antoi viisautta lääkäreille ja kirurgeille ja se on jännä juttu, että silloin kun sä oot polvillas Jumalan, asioiden kanssa Jumalan edessä polvillas, niin meilläkin oli satoja, uskon, että oli tuhansia ihmisiä, jotka rukoili siinä hetkessä, koska meillä ei ollut itsellä voimaa. Ja se on käsittämätöntä tuntea se, että kuinka rukoukset oikeasti kantaa. Ja uskon, että tuon pojan elämän lahja on meidän perheellemme semmoinen uskon perusta, koska Jumala näytti silloin, kuka hän on. Ja monia asioita, mitä ei osaa edes sanoa
ja tuoda ehkä julkikaan, mutta silloin Jumala näytti, että hän on todellinen. Ja jotenkin olin ollut kipuillutkin sitä, että kyllä mun rukouksiin oli aikaisemminkin vastattu. Mä olin löytänyt hieno aviomiehen ja näin poispäin, mutta mä jotenkin rukoilin sitä, että kumpa sä Jumala antaisit mulle semmoisen todistuksen, että mä voin julistaa sun evankeliumia ihmiselle, että sä oot todellinen. Koska kyllä mä olin kuullut sen, kuinka Jeesuksen nimessä mies pelastuu palavasta autosta, kun sieltä ei meinaa päästä millään pois. Ja kuinka suuri asia se on, että usko on todellinen siellä sydämessä. Ei se voi olla vaan pintoliitoa, vaan sukella rohkeasti siihen Jumalan luottamukseen. Tämä seuraava laulu rupesi soimaan mun sydämellä silloin, kun pojan ensimmäinen leikkaus oli. Ja mä koin silloin, että tämä on laulu, mitä mun täytyy tulla laulamaan. Joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtihan varjossa yöpyy. Sano hän, Herra on minun linnallani, turvapaikka ja Jumalani. Kauan tahdon
kanssa. Olisitteko te halunneet hetkeksi nousta seisomaan? Lasse, oliko tämä 60-luvulta tämä vai 70-luvulta seuraava? Kyllä. Sieltä vaihteesta ilmeisestikin. Through it all, ja suomeksi, kun olen surullinen. No niin, hyvä, että innostutaan. Kaskisen sanat ja Lasse on tähän tehnyt melodian ja tätä ei vielä kovin montaa kertaa ole esitetty, mutta tämä on ylistystä ja kiitosta Jumalan puoleen. Kirkkautta Herran,
sydämessä Jeesus, arasti tunnustan, ei ole ketään muuta, sinua rakastan, ei kukaan toinen anna. Tosiaan nämä tilaisuudet tässä on nyt jaettu vähän kahteen, eli nyt tämä ensimmäisen osio on viimeistä laulua vailla valmis. Ja sitten on nyt pieni tauko, jonka jälkeen sitten jatketaan vielä hetken aikaa musiikilla, niin laulamme tähän loppuun Sun ristis voimaan. Ja kiitos, että olette olleet mukana. Thank you.
Hyvät naiset ja herrat, Susanna Yliknuuttila ja Lasse Heikkilä-bändi.